Teemu Selänteen elämä 60 sekunnissa. The Finnish Flash syntyi Stadissa vuonna 1970. Teemu osasi heiluttaa tikkua. Jokerit innostuivat Teemun tikun heiluttelusta. Toisin kuin nykyään, jokereilla oli joukkue. Teemu nosti SM-liiga pyttyä. Winnipegin suihkukoneet halusivat Teemua. Teemu hassutteli NHL-tulokkaiden pisteennätyksen. Teemu ei kelvannut 95 kultajoukkueeseen. Teemu siirtyi pelaamaan Ankkoihin. Ankoissa Selänne sai ripauksen kurria pelaamiseensa. Teemu tykkäsi naisista, autoista ja rahasta. Teemu teki häkkejä, maaleja ja täysosumia. Teemu oli hetken San Josessa haitten seurassa ja Coloradossa lumivyöryissä. Ankat tarvitsivat Teemua ja Teemu Ankkoja ja vuonna 2007 Teemu nosti poikaa Stanleytä. Kansalaisaloite. Teemu ensi MM-kisoihin, että saadaan miehelle se leijonakulta.